Teemu Lassila, ensimmäinen voitto Jukureista Hakametsässä maaliin 2-1. Kova taisto oli tänäänkin. No oli joo, että kaveri kyllä laittoi kaikki peliin ja sen huomaa, että ne taistelee loppuun saakka kyllä. Että tiukka oli, tiukka peli ja selvittiin nyt voittajana onneksi. Ja täytyy erittäin tyytyväinen olla tuosta voitosta ja jälleen kerran hienoa puolustamista mun mielestä meidän joukkueelta. Jätkät uhrautuu ja blokkaa kuteja, niin siellä on mukavalla maalissa. Sulla oli tänään alusta asti kalenterimerkintä pelistä, mutta taas oli vähän hidas lähtö, niin joudutko topputtelemaan sinne jätkiä ensimmäisessä erässä? No ei tuossa joutunut, että kaikki tietää, että me ollaan tässä nyt niin kuin erittäin tärkeä vaihe, kuitenkin valmistaudutaan playoffeihin ja tehdään paljon töitä sen pelisysteemiä ja kaiken kanssa, että ei me nyt missään nimessä tässä vaiheessa ruveta niin kuin mitään välipäiviä ottaa, että tämä oli mun mielestä hyvä puolustusvoitto tänään ja totta kai kaveri pelasi todellakin niin kuin viimeisestä playoff-paikasta, että kova peli, ei siinä mitään, kestettiin. Mutta tänään oli taas vähän kuitenkin hidas lähtöpeli, nouseva trendi kuitenkin, toinen, kolmas erä paljon parempaa. Niin mistä se johtuu, että viime aikoina nuo ensimmäiset erät on ollut meille niin haasteellisia? No vaikea sanoa, että no ehkä siinä nyt muutamia yksittäisiä virheitä tullut viime peleissä, mistä kaveri on tehnyt jonkun maalin, mutta en mä tiedä, mun mielestä meidän on kuitenkin ollut nyt niin kuin parantunut koko ajan toi ja pelien lähdöt ja välillä se on tollaista, mutta mun mielestä kuitenkin näkyy tuossa, että me tullaan sieltä takaa taas ohi ja parannetaan peli edetessä, että täytyy olla siihen kuitenkin tyytyväinen ja ei me niin kuin sen enempää jäädä murehtia. Veikkaa, että tänään varmaan urheiluruudussa näkyy 1,5 minuuttia ennen loppua, niin sieltä pikku ryöstöt, niin melkoisia koppeja painoit siihen kolmannen erän loppupuolelle. No joo, nyt sattui tuommoinen, että joutui vähän venymään ja kerrankin se osui siihen patja reunaan, että niin, hyvä taistelu oli loppuun saakka ja 3 pinnaa jäi meille, niin täytyy olla kyllä tosi tyytyväinen. Muutenkin pelasit tänään todella loistavan pelin, niin millainen matsi tämä oli maalivahdille? No, mun mielestä oli oikein sellainen mukava peli, että tuli tasaisesti vähän hommia ja pysyi pelissä mukana hyvin. Että Jukurit kyllä yritti ampua joka puolelta oikeastaan ja toimittaa kiekkoa maalille. Mun mielestä on mulla ainakin mielekkäämpiä pelejä kuin ne, missä tulee se 10-15 torjuntaa. Tämä oli hyvä peli kyllä Veskarille.